Mihin me ollaan menossa? Ei kai joulukuusia varastamaan. Ei me tietenkään sellaista tehdä. Me testataan täällä metsässä niitä kiinalaisia moottorisahoja, että voiko näitä laittaa pukinkoon. Eikös pukki ole liian vanha sellaiseen? Kyllä pukki tämänkin homma hoitaa. Mutta kävi se tonttu Toheilo kyllä testaamassa niitä näitä, se kautta pihapuu. Kiinalaiset ovat kopioineet nämä huskujen, vanhojen huskujen viatkin, nämä huonot täyttökorvit. Vaikka saksalaiset osaat tehdä hyvin mitään muuta kuin krematorioita, niin... No, pukki. Stiilissä on kuitenkin paljon parempaa. iPadit tuli markkinoille, niin annoin ne hänelle testattavaa. Ja hän kävi vain tyttötontun kanssa laskemassa niillä mäkiä. Sitten kertoi, että liukuri on mukaan parempi laukka. Onhan hänellä ollut hauskaa, eikö se ole joulussa tärkeintä? Niin tietenkin on. Mutta yhtä hauskaa ei ollut niillä, jotka saivat iPadin sijaan liukurin joululahjaksi. Oli hän hieman oikeassakin. Kyllä iPadin käyttöjärjestelmä on niin yksinkertainen, että se on suunniteltu amerikkalaiselle kokainin käyttöön. Kuinka monta moottorisahaa tässä pitää olla? 3. Mitäs hän sanoi sahoista? Hän sanoi, että kiinalaiset ovat kopioineet vanhan ajan huskuja. Ne ovat mukaan parempia kuin uudet, jotka eivät kierrä samalla tavalla ja lisäksi niissä on kaikenlaisia hienouksia, jotka vaan sotkuvat sahaa. Tontutohjelun jutut eivät tietysti välttämättä ole totta, mutta nyt se pukki testaa tämän itse. Nyt testataan, onko nämä tehty miehille vaan marjan poimijoille. Etkö satuttanut itseäsi? En tietenkään, eihän pukki nyt tämmöisistä pienistä. Ne on poronkyydistäkin tippunut 1 000 000 kertaa ja aina on ollut entistä kovemmassa kondiksessa. Helikutin vinousivillä ja niihin sohoamme. Eikö olisi viisantaa jättää ammattilaisille tuo testaaminen? Voipi ollakin sillä tavalla, että nää tiedän yhdet ammattimetsurit, ne saa ja... Mutta et kerro sitten Tonttu Toheilolle tätä. No en tietenkään. Niin ei se muuten haittaisi, mutta jos se kertoo tyttötontuille, niin sitten ne nauraa pukille, koko vuoden hihittelevät ja pukin hermot ei sellaista. Mitäs ne ammattilaiset sanoo sahoista? Niin sanoo vähän samaa kuin Tonttu Toheilokin, että se liian sahoja. Vähän kiertää kuin entis ajan. Pikku vikoja, mutta ei kuule mahaa. Antaako pukki niitä joululahjaksi? Kyllä, toimelijat tätä saa niitä kyllä. Repuuliseen per lärvi. Niin ja ne on kuulemma ihan turvallisiakin. Niissä toimii ketjujarrut ja kaikki systeemit. Että ei muuta kuin lyödään vaan pukikonttiin sellaisia sahoja ukkeleille. Hyvää, no niin, hyvää joulua kaikille. Me tuodaan niin paljon lahjoja kuin mitä poro jaksaa vaan ikinä vetää. Ja vähän enemmänkin.